Tervetuloa Jurvaan Botnian ringille seuraamaan, kuinka Legends-kausi 2014 polkastaan käyntiin. Suomalainen autourheilu on vuosi toisensa jälkeen tuottanut maailmalle kansainvälisiä tähtiä. Yhtenä ponnahduslautana nouseville tähdille toimii suomalaisen rata-autoilun kuninkuusluokka Legends-sarja. Sarja tarjoaa tasavertaisen kaluston ansiosta taattua viihdettä niin katsojille kuin kuljettajillekin. Tämän vuonna 1992 USAssa syntyneen autoluokan perusperiaatteena oli tarjota kilpasarja, jonka kustannukset olisivat kohtuulliset, joka puolestaan houkuttelisi enemmän kuljettajia radoille. Suomeen kyseinen sarja rantautui vuonna 2000 ja nyt on siis alkamassa sarjan historiassa 15. kausi. 14 kauden aikana on kruunattu kaikkiaan 8 mestaria ja entisiä mestareita nähdään sarjassa myös alkavalla kaudella. Legends-autot ovat 5/8 kokoisia 30- ja 40-lukujen NASCAR-autojen jäljitelmiä. Autoissa on putkirunko, moottoripyörän moottori ja vaihteisto ja auton kori on tehty lasikuidusta. Moottorina käytetään Yamahan 1200 tai 1250 kuutiosta moottoria, joista irtoaa noin 140 hevosvoimaa. Moottoreiden virittäminen on sarjassa kielletty. Autot ovat verrattain kevyitä minimipainon ollessa kuljettajan kanssa 590 kiloa. Tällä tehopainoyhdistelmällä saavutetaan paikaltaan lähdettäessä 100 km tunnissa noin 4 sekunnissa. Huippunopeudet ovat käytettävästä perävälityksestä riippuen noin 200 km tunnissa. Renkaina käytetään kuviollisia Federal SS595 renkaita, jotka kuivankelin kisoissa höylätään paremman pidon saavuttamiseksi. Autoissa on jäykkä taka-akseli ja tasauspyörästö on 100% lukittu, joten ajaminen on näyttävää eikä pidon määrillä juhlita. Nykyhinnoilla valmiin kilpailukykyisen Legends-auton voi Suomessa ostaa noin 10 000–15 000 euron hinnalla riippuen varaosa- ja varustevalikoimasta. Kilpaa sarjassa ajetaan 3 luokassa, Semi-Pro, Pro sekä Masters. Semi-Pro-luokka on tarkoitettu sarjan tulokkaille ja Masters-luokka yli 40-vuotiaille kuljettajille. Pro-luokka on sarjan niin sanottu pääluokka. Kaikki kuljettajat ajavat samassa lähdössä ja kaikki kamppailevat oman luokkansa ohella myös kokonaiskilpailun eli Legends Trophyn voitosta. Jurvassa Etelä-Pohjanmaalla sijaitseva Botnian ring avattiin yleisölle vuonna 1989. Rata toimii vuosittain auto- ja moottoripyöräsarjojen kisajärjestäjänä ja kisojen ulkopuolella radalla järjestetään koulutusajoja ja harjoitussessioita ympäri kesän. Rata oli alkujaan 2,6 kilometriä pitkä, mutta vuonna 2013 heinäkuussa valmistunut uusi takalenkki pidensi rataa 4 kilometrin mittaiseksi ja tekee siitä näin ollen Suomen pisimmän moottoriradan. Vanha lyhyempi rata toimii edelleen vaihtoehtoisena kombinaationa. Rataennätystä pitää hallussaan Christian Valtonen, joka elokuussa 2013 ajoi kierroksen ajassa 1:35.562. Autona toimi silloin Mazda RX-7. Legends-ratakierroksen esimerkkiä näyttää Aleksi Hamilton Haleen. Näin tullaan pääsuoraan, joka on samalla myös radan lyhin suora, huippunopeus noin 150 km tunnissa. Ykkösmutka, kolmosvaihde päälle, alimmillaan nopeus noin 105 km tunnissa. Ulostulossa aikainen vaihto 4. Sitten radan pisin luotisuora suora, huippunopeus noin 175 km tunnissa. Seuraavana yksi radan parhaista ohituspaikoista kakkosmutka, kova jarrutus vaihde 3, alimmillaan nopeus noin 100 km tunnissa. Kolmosvaihde pidetään läpi myös koko kolmosmutkan. 4-mutkan ulostulossa 4-vaihde lyödään aikaisin päälle. Tästä eteenpäin kaasu pysyy pohjassa koko matkan 7-mutkaan asti. 5-6-mutka, oikea vasen sikaani, kaasu pohjassa koko matka. 7-mutka, ensimmäinen hairpinni, kova jarrutus kakkosvaihteelle, nopeus alimmillaan 75 km tunnissa. Sitten tullaan radan nopeampaan kohtaan, 8-mutka, joka käytännössä ei ole mutka, vaan lappu pysyy lattiassa koko matkaan 9-mutkaan asti. Nopeudet kovimmillaan noin 180 km tunnissa. Sitten yksi radan parhaista ohituspaikoista, 9-mutka. Kakkosvaihteelle jarrutus, nopeus alimmillaan 75 km tunnissa. Hyvät vauhdit ulos mutkasta, aina 4 asti, kunnes tullaan 10-mutkaan, jossa nopeus putoaa jälleen noin 75 km tunnissa.
kakkosvaihteella koko mutka. Sitten mutka 11, joka käytännössä on vain taive suorassa, eli kaasu pysyy pohjassa koko mutkan läpi. Sitten viimeinen S-mutka 12 ja 13, kolmosvaihde päälle ja nopeus alimmillaan 85 km/h. Jälkimmäinen oikea tupla apeksi, eli kanttareihin kosketaan kahdesti. Tästä aukeaa pääsuora ja uusi kierros. APR Competition, Legends-autojen maahantuonti. Joo, viimevuotinen mestariauto saa nyt sitten veljeskunnalta vähän lisäverta tähän sarjaan, kun Anssi Kumpula astuu tämän oranssin auton puikkoihin. Milläs veljellä aiot ottaa veljeskengät jalkaan? No aion tuoda samaa väriä kyllä tänne radalle samalla innolla, mutta näiden menestyspaineiden suhteen niin en suostu ottamaan näitä. Eikä veli edes painosta? Ei vielä. Kisa on vasta parin tunnin päästä. Tuossa warm-upissa ensimmäinen warm-up päättynyt pari sekuntia oli kärkeen matkaa. Menis kaikki warm-upissa ok? No kyllä itse asiassa meni ihan ok. Että jotain säätöjä nyt tehdään tuohon, että saataisiin sieltä löytymään se sama vauhti, mikä oli eilen. Että eilen meni paremmin kyllä. Eli aika jo lähdet kuitenkin luottavaisin mieli? Joo, kyllä. No niin, musta näkyy olevan päivän väri. Warm-up takana ja Henri Tuomala warm-upin nopein. Miltäs vaikutti kaiken kaikkiaan? No auto tuntuu hyvältä, vaan vielä on aika yhtä kisat, että nehän ne ratkaisee sitten. Mutta suunta on oikein kyllä. Ja keli näköjään miellyttää ainakin teikäläistä. Joo, sopii kyllä mulle, että on lämmintä. Että mieluummin näin entä palella täällä sitten. Onko pistänyt tallin puolesta niin jotain ennakkotavoitteita teikäläiselle niin koko kautta mestaruustaistelua ajatellen? No ei kukaan ole laittanut, vaan kyllä mä nyt itse ajattelin, että jos viime vuonna 2, niin kyllä tänä vuonna on mestaruus pakko olla tavoitteena, että en mä muuten täällä olisi. Eli vähempää ei tyydytä? No ei käytännössä. Yksi sarjan ensikertalaisista, Matti Marjamäki, tarjoaa lähtöruudukon täytteen ohella sarjalle varsin persoonallisen ajoratkaisun. No joo, se on tuon Kuusniemen Heikin käsialaa, että se on tehnyt mulle ton taas mahdolliseksi, että pystyy ajaan ylipäätänsä, että siinä nyt on jokunen kehitysversio taas askarreltu ja nyt niin kuin vaikuttaisi, että aika hyvä rupeaa olemaan, että ero on viimevuotiseen ratkaisuun, mikä oli V-tonni Kustasessa, niin aika lailla kaikki, eli siellä toiminnot on niin kuin aika paljon eri paikoissa, mutta toimii näinkin ja tämä on nyt mun mielestä tähän autoon todella hyvä. Joo, tuossa mekaanikko sanoi just tuossa, kun kysyttiin tuosta V1600-sarjasta, niin kaveri sanoi, että oli tässä hallintalaitteiden puolesta oli pikkasen V-tonni 600 vähän niin kuin haittaa ajamisen suhteen tai annot pikkasen tasotusta, niin uskoko, että nyt on vähemmän tasotusta annettavana tässä sarjassa? No ehkä tässä kauden alussa nyt on vielä suurimmaksi osaksi kyse tietysti ihan siitäkin, että on niin vähän ajanut, että mä oon yhden reenipäivän ajanut ennen kuin tultiin tänne, että tää on niin kuin sillä aika pienellä ajamisella, mutta oikeastaan vaihteen vaihdossa on nyt tällä hetkellä se, että alaspäin joutuu vähän vartoon sitä, että se vaihtaa, mutta kyllä se menee. Et siinä nyt on pieni semmonen vielä, mutta mä uskoisin, että kun saa kokemusta vaan, niin kyllä se rupeaa sitten meneen. Sä voisit tuossa kertoa, että miten tämä sun ajoratkaisuus niin poikkeaa tuosta normaalista, mitä tänne on viritetty? No eli tämähän periaatteessa tässähän ei ole mitään samaa enää kuin mitä niin kuin normaalisti. No ratti on pyöreä, se on selvä. Mulla on kaasu täällä ratin takana ja sitten tosta vaihtuu pienemmälle ja toista puolen isommalle. Ja sitten toi pystykahva tossa, niin sitä eteenpäin työntämällä, niin siinä on jarru ja sitten siinä on kytkinkahva vielä. Eli mun ei tarvi niin kuin varsinaisesti vaihdekeppiin koskea missään vaiheessa, että ne vaihteet menee sitten näillä fläpeillä. Siinä pähkinänkuoressa ja mitkä onko kaudelle pistetty kokonaistavoitteita jo? No just se kokemuksen karttuminen, että tämä eka kausi nyt täytyy olla hyvinkin niin kuin lakkikourassa, että kyllä tämä niin kova sarja on, että ei tänne niin kuin ihan tuolla puskista tulla ja vedellä saman tien niin kuin omia menoja, varsinkaan tämmöisellä systeemillä, niin kyllä tässä on niin kuin oppimista todella paljon. Mutta kiehtova luokka sikäli, että kun tässä ei ole niin todellakaan yhtä totuutta noiden auton säätöjen suhteen, että kysyt yhdeltä, niin se sanoo toista ja toinen sanoo ihan päinvastoin. Ja molemmilla voitetaan mestaruuksia sitten taas. Että se on vähän se, että
tää on mun mielestä niin pitkälti ajajan auto, että se on vaan, kun saat sen mieleiseksi, niin sit rupeaa vauhtia olemaan. Säädöt voi olla semmoista, että toinen nopea kaveri ei pärjää sillä ollenkaan. JPT Industria. Make it work. Paalupaikan kauden ensimmäiseen lähtöön nappaa Suomen oma Hamilton Aleksi Haleen. Haleen kiertää radan ympäri ajassa 1.53.190. Toisin kuin koko muu kärkikuusikko, espoolainen tekee nopeamman aikansa vasta toisella aikaa jo kierroksella. Mercedeksen kaltaista dominanssia ei aikaajossa nähdä, sillä Henri Tuomala numerolla 23 jää Halenin ajasta vain 0,02 ja varmistaa itselleen eturivin paikan. Pro-luokkalaisten täyttäessä eturivin löytyy seuraavasta rivistä Masters-väriä. Numerolla 52 jäävä Marko Kilpiä jää Halenista 900 ja valtaa kolmannen lähtöruudun. Matti Marjamäen aikaa jo ei oikein ota tuulta alleen, ja kun tuulilasi on musteessa jo ennen ensimmäistä kierrosta, auto hinataan varikolle, mutta mies kuitenkin pääsee kisaan. Siitä oli ihan vaan öljykorkki lähtenyt omille teilleen, että päästiin taas säikähdyksellä, että alkoi vaan pikkasen sauhuun tuossa pitkällä suoralla ja sitten oikein piti varmistaa, että nostin visiirin pystyyn, että se tosiaan sauhua on. Ja, ensimmäisenä tietysti pelästyin, että on vähän niin kuin mottisökö sitten vallan, mutta tosiaan säikähdyksellä päästiin, että korkki vaan kiinni ja vetoja. No niin, Henri. 0,02 jäi paalusta. Harmittaako? No ei oikeastaan, että rata on kuitenkin, että kisassa voi vielä vähän petrata, jos tietenkin aina on paalu, mutta ei oikeastaan. Onko mitään ideoita Halenin lyömiseen kisassa? No on jo vähän, että ei ainakaan ekan mutkassa yritetä ratkaista sitä. Aika jo taas menee ihan puikkoihin. No se meni ihan putkeen ja siinä mitään paalupaikka. Sitä on odotettu kuin pikkupoika joulua, että onneksi se nyt sieltä tuli ja huikea homma. Tää on nyt yksi etappi vasta. Nyt otettiin se askel siihen ja nyt on pari lähtöä ja ne pitää hoitaa homma siellä kotiin. Niin sit vasta niitä pisteitä jaetaan, mutta totta kai motorsportissa näistä pitää nauttia näistä pienistä jutuista, koska ei tiedä mitä kulmat takaa seisoo. Okei, onko mitään kikkoja kisaan? No joo, mä yritän kun paistaa aurinkoa, niin ottaa vähän enemmän rusketusta, niin se on niinku, että se tuo vähän lisää vauhtia. Ei muuten. Panna bensaa tankkia taas mennään. Alright, kiitoksia, onne. Kauden ensimmäisen lähtöön paalupaikalta starttaa siis Aleksi Hamilton Haleen ajalla 1.53.190. Henri Tuomala asettuu eturiviin, eroa vain 0,02 Haleniin. Toiseen riviin Marko Kilpiä ja Juhan Ahokas ja kolmanteen riviin Pasi Hautamäki, Pekka Seppänen. Matti Marjamäki jää aikaa jossa ilman aikaa, joten mies starttaa viimeisestä lähtöruudusta. Näin on lähtöruudukko valmiina kauden ensimmäiseen lähtöön. Haleen Tuomala eturivissä, Kilpiä Ahokas toisessa rivissä. Lähtö on erittäin tasainen ja Aleksi Halenin johdolla mennään ykkösmutkaan. Ensimmäisestä mutkasta selvitään kaiken kaikkiaan ilman kolareita tai ulosajoja, joskin Mikko Kinnunen on hetken aikaa lähdössä sitä mieltä, että kisa pitäisi jäädä vastapäivään. Kakkoskurviin tullaan ensimmäistä kertaa. Halen johtaa Tuomala tiivisti puskurissa kiinni. Jarrutuksessa Halen valuu hiukan leveäksi, mutta pystyy pitämään johtopaikkansa. Viimevuotisella mestaruusautolla tällä kaudella ajava Anssi Kumpula pääsee heti kättelyssä pujotteluharjoituksiin, kun Toni Aho ja Juha Laukkanen osuvat toisiinsa. Kumpula kuittaa molemmista ohi ja Laukkanen joutuu keskeyttämään. Ensimmäiseen Herpinnin Tuomalla lähtee haastamaan Halenia ykköspaikasta, mutta Halen leikkaa ulostulossa takaisin Tuomalan sisäpuolelle ja saa näin sisälinjan seuraavaan jarrutukseen. Numerolla 93 Mika Hurin kee niin ikään hyvät vauhdit Herpinnistä, mutta seuraavaan jarrutuksen kun tullaan, menee kaikki pieleen. Pieni kosketus Pekka Seppäsen kanssa ja Hurin päättyy sisäpenkkaan. Hurin pääsee kuitenkin jatkamaan kisaa, mutta lopullinen sijoitus vasta 17.
Ensimmäinen kierros on kohta purkissa ja kärjen järjestys on täysin sama, mistä kisaan myös startattiin. Aleksi Halen johtaa letkaa, Henri Tuomala kakkosena, Marko Kilpiä kolmantena ja Johan Ahokas neljäntenä. Hairpinin spinnauksen myötä ensimmäisen kierroksen jälkeen kärkiseitsikko on jo päässyt hieman karkuun muilta. Toisella kierroksella alkaa sitten kärkipakassakin rähinät. Tuomala haastaa Halenia johtopaikasta, mutta Kilpiä vesittää johtohaaveita, kuittaa 3 rinnakkain ohi molemmista kärkikuskeista. Halen tipahtaa ohituksessa kolmanneksi. Hetkeä myöhemmin kasimutkassa Tuomala painaa väkisin Kilpiän sisäpuolelle ja kuittaa kärkipaikan jo ennen jarrutusta. Halen kiittää ja kumartaa ja tulee samalla ovenavauksella kakkoseksi. Ahokas yrittää vielä haastaa ulkokautta kolmossijasta, mutta Kilpiä pitää paikkansa. Seuraavaan mutkaan Kilpiä onkin jo hakemassa veronpalautuksia, mutta Halen onnistuu jarruttamaan pikkasen myöhemmin ja saa pidettyä Kilpiän takana. Samalla Aleksi saa Tuomalasta sen verran hyvät ranit, että viimeistä edelliseen mutkaan täytyy pistää tyylikäs jarruohitus. Halen kuittaa tässä kärkipaikkansa jälleen takaisin. Kärkinelikko ei millään tunnu saavan selvää toisistaan ja taistelun tuoksena se kärkikuusikko on nyt liimautunut yhdeksi pakaksi. Numerolla 77 ajava vuoden 2003 mestari Mikko Korpela parantelee saman aikaan sijoitustaan. Ensin taakse jää Hairpinissä Joonas Huhtaviita ja hetkeä myöhemmin etusuoran jarruihin Korpela kuittaa Jarkko Luhtalan. Kakkosmutka ei näytä istuvan Aleksi Halenille. Tällä kertaa ohi ei tule vain samat 2 kaveria, vaan paratiin liittyy myös Juhan Ahokas numerolla 32. Halen ei kuitenkaan tyydy nelossijaan, vaan kuittaa Ahokkaan heti seuraavassa mutkassa. 2 mutkaa myöhemmin Aleksi Halen ottaa myös Marko Kilpiältä takaisin kakkospaikan. Toni Aholla on tiukkaa kisaa numero 45 Lauri Riekkolan kanssa. Ysikurvin jarruihin tullaan rinta rinnan ja pieni raapaisu mutkan puolivälissä riittää pakottamaan Ahon sen verran leveäksi, että takkiin tulee kaiken kaikkiaan 3 sijaa. Jos ei kakkosmutka istu Halenille, niin toiseksi viimeinen kurvi sitäkin paremmin. 5. kierrosta mennään ja Halen näyttää Kilpiälle jarruttamisen mallia ja ottaa samalla kakkossijan takaisin. Taistelun tuoksinnassa Henri Tuomala onnistuu repimään itselleen pienehkön hajuraun ykköspaikalla. Tiukka on taistelu ja onko nyt sitten niin, että Henri Tuomala lähtee Nähtyään Halenin esimerkin, Aho yrittää hetkeä myöhemmin samaa manööveriä, mutta aina ei voi voittaa. Takapää karkaa alta ja spinni tipauttaa Ahon loppusijoituksessa sijalle 27. Vain pari mutkaa ehtii Halen nauttia kakkossijastaan, kun on jälleen Kilpiän vuoro hymyillä. Kakkosmutkaan ja Kilpiä sisäpuolelta ohi ja kakkoseksi. Halen ei pysty vastaamaan tällä kertaa vauhtiin. Samalla kierroksella Mikko Korpelalla oli kädet täynnä. 3 auton voileivässä ei aina ole niin helppoa olla. Korpelan lopullinen sijoitus kuitenkin kisassa 16. Ja sitten vaihtuu kärkipaikka 7. kierroksella. Kilpiä pistää autonsa Tuomalan sisäpuolelle eikä Tuomalalle jätetä mitään mahdollisuuksia. Samaan aikaan Juhan Ahokas kuittaa Aleksi Halenin ja nousee sijalle 3. Niin kuin ratiliikkeestä voidaan nähdä, niin meno on vaivatonta ja auto kulkee kuin kiskoilla. Pasi Hautamäki on onnistunut samalla kuittamaan Aleksi Halenin ja noussut 4. Kärjessä Kilpiä ei kuitenkaan luovuta. Marko saa hyvät vauhdit Hairpinistä ja tämä tarkoittaa luonnollisesti sitä, että ysimutkaan lähdetään haastamaan tosissaan. Kilpiä hyppää jarrulle juuri tarpeeksi myöhään, että auto pysyy sisämutkassa ja kuittaa kärkipaikan, kun vain 2 kierrosta on enää maaliin. Ulostulo valuu kuitenkin sen verran leveäksi, että seuraavaan jarrutukseen Tuomala lähtee haastamaan sijaa takaisin, mutta Kilpiä pitää vielä paikkansa ulkolinjalla. Samalla Aleksi Halen pääsee Hautamäen sisäpuolelle ja peittämisestä huolimatta vie ohituksen loppuun asti ja nousee 4. Kilpiän myöhäinen jarrutus 10 mutkaan antaa Markolle hitaat vauhdit ulos mutkasta ja seuraavan mutkaan ohi tulee sekä Tuomala että Ahokas. Halenin onboardista voidaan hyvin havaita, että kun kierrokset alkavat käydä vähiin, vähenee myöskin kuskin kiinnostus luovuttaa sijoitusjarruissa. Kilpiä taistelee itselleen kakkossijan takaisin verenmaku suussa,
ja Halen yrittää pääsuoralla kuitata kolmossijaa samalla oven avauksella, mutta Ahokas on kuitenkin asiasta eri mieltä. Toiseksi viimeinen kierros ja tunnelma alkaa tiivistyä. Kilpiä lähtee haastamaan Tuomalaa jarruihin ja Ahokas puskee keulan välin väkisin samalla avauksella. Ahokas joutuu kuitenkin seuraavaan mutkan ulkolinjalle, joten Tuomala säilyttää kakkospaikkansa. Kilpiä ehtii nauttia kärkipaikasta vain 2 mutkaa, kun pieni kaasuvirhe heittää perän luisuun ja auton puoliksi hiekalle. Kilpiä putoaa kertarysäyksellä sijalle 4. Seiskamutkan jarruihin tullaan ja Aleksi lähtee haastamaan Ahokasta ulkopuolelta. Ahokas kuitenkin säilyttää kakkospaikkansa. Hetkeä myöhemmin Haleen tekee jarrussa pienen virheen ja putoaa 5. Viimeinen kierros lähtee käyntiin ja Marko Kilpiä lähtee ykkösmutkaan hakemaan kakkossijaa. Auto väkisin sisämutkaan ja Kilpiä nousee hienosti toiseksi. Samaan aikaan kuvien ulkopuolella Sami Erkkilä onnistuu ohittamaan Aleksi Halenin viimeisellä kierroksella ja nousee sijalle 5. Henri Tuomala kuittaa avauskisasta voiton Kilpiän seuratessa vain puolen sekunnin päässä toisena. Juhan Ahokas Pasi Hautamäki kaksikko tulee maaliin sijoilla 3 ja 4, eroa kärkikaksikkoon kertyi sekunnin verran. Sami Erkkilä siis 5. ja Aleksi Haleen 6. Luokkakohtaiset voitot siis Pro-sarjassa Henri Tuomalalle, Masters-luokassa Marko Kilpiälle ja Semipro-luokassa Joni Nelimarkalle. Puuilo. Ehkä hieman erilainen kauppa. Ensimmäinen lähtö, ensimmäinen voittaja. Noinko helppoa se oli? No ei se ihan helpon työn takana ollut. Että siinä oli hyvä nippu, että kuka vaan olisi voinut voittaa, mutta tällä kertaa kävi näin. Kakkosena lähit 2000 jäit. Pistikö paineita? Ei pistänyt, että se oli tiedossa, että se aika jo ei täällä merkkaa oikeastaan käytännössä mitään, jos olet kohan 10 kerrasta päässä lähteä. Mikä oli gameplani siinä alussa, kun pakkaan jäit, niin yrititkö lähteä vetämään heti kärkeen vai mikä oli? No vähän seuralla tilaan, että kyllä yritin, että en lähtisi vetämään porukkaa, mutta ei malttanut pysyä siinä takana kuitenkaan, että se oli semmoista vuorottelua. Ja kakkoslähtö on todennäköisesti, että sä lähdet hakemaan toista voittoa putkeen. No ainakin yritetään taas, että ei haittaisi vaikka tulisi toinen samalle päivälle. Oliko autossa mitään ongelmaa vai toimiko tämä ihan kuin rasvattu? Toimi loppua kohden alkoi luistaa, mutta varmaan kaikilla muilla sama. Rengaspaine täytyy tarkistaa seuraavalla. Eli Anssi Kumpula tässä näin ja 5 sijaa poimi tekasessa lähdössä. Oliko kiva? No kyllä se oli aika hauskaa, että mulla meni vaan lähtö aika pipariksi, että en saanut kytkintä nostettua siihen niin kuin hollille ja siinä tipahti jonkin verran, mutta itse kisassa niin oli aika hyvin onni myötä, että siinä edellä oli pikkasen kapittelu ja tuli vähän ilmeisesti osumiakin niin, että noukin sitten silläkin tavalla muutaman sijaan. Pikkasen junioria koulutettiin, annettiin pikku näpsy tuossa kylkeen ja sitten mentiin tuonne suolle ajelemaan, mutta yllättävän hyvin se pelaa sielläkin, että vähän tulee pölyä kabiiniin. Ilmanajo oli kyllä niinku just tasan sitä mitä odotinkin, että tasasta vääntöä. Ja tossa niinku hieno tulo maaliin tuohon Park Fermeen, kun siinä sanotaan kädestä päivää ja kiitetään hyvästä kisasta, vaikka on vähän osuttukin, niin se on niinku just se mitä niinku musta pitääkin. Että tasasta vääntöä, reilua kisaa. Se on just sitä mitä pitää. Tässä on tämän siviilimonsterin päällä Mikko Korpela eka lähtö takana ja taisi poimia melkoisen määrän sijoja siinä, että menikö aika jo penkin alle vai miten se noin kävi kisassa? No aikaa jo meni tosiaan penkin alle, että moottori vaihdettiin ja siinä välissä ja oli varmaan yksi historian nopeimpia moottoreiden vaihtoja ja totta kai jouduttiin varikon portilta starttaan kilpailuun, kun ei ehditty tonne 3 minuutin taulun sisällä tonne omaan lähtöruutuun ja hyvä näin, siitä lähdettiin ja nyt vehkeet pelaa, ihan kärkiaikoja pystyttiin täräyttämään ja 16, kunhan me sieltä mahdoin sitten nousta, että siinä oli kyllä 14 mahdollisuus, mutta pojat vähän kilikkaas toisinsa tuossa ihan lopussa, niin ensin oli väärällä puolella jouduin väistää. Ja en sitten päässyt heistä ohittamaan, olisin ollut sisälinjalla, niin olisi ollut 14, mutta hyvä näin ja nyt on ilmeisesti toiseen lähtöön 9. lähtöruutu niin kuin ajokojen mukaan. Että koneenvaihto oli tosiaan, että kun jätkille täytyy kyllä nostaa hattua, että oli kyllä kova juttu. Miten nyt sitten 9. lähtöruutu ilmeisesti tulossa, luuletko, että siinä kärki 8 pakkaan pääset messiin helpolla? No viime vuoden tavoitteeksi asetettiin 10 porukka, kun oli pitkän tauon jälkeen, palattiin hommiin ja nyt sitten todellakin se 10 porukka ja nyt ollaan siinä, niin ei tähän voi olla kuin tyytyväinen, että nyt oli 9. nopein aika, ollaan 10 sakissa ajamalla, niin ihan helvetin hieno homma.
Ja se ennen kisaa oli moottorivaihto, mutta itse kisassa niin kävikö autolla oliko mitään tekniikkavikaa tai tekikö kuski turhia virheitä? No ei, kuski oikeastaan, tietysti vähän tulee riehuttua siinä, kun koko ajan joutuu niin selvästi hitaampia kavereita kohittaa ihan ihmeellisillä linjoilla joutuu ajaan. Niin tietysti renkaat kuluu ja kerää likaa paljon, et siinä lopussa ne tahtoo sit olla vähän liukkaat ja moottori ehkä lakkaa vetämästä, kun joutuu väkisin runnoon, mutta öljyvalo vilkkuu tasaisesti koko matkan, mutta hyvin se kesti. Eli luotat, että vilkkuu vielä koko seuraava kisamita? Joo, se taisi vaan siinä kiireessä, kun lähdettiin sillä, että oli öljykannu, taisi olla vielä pellin alla, taisi jäädä vähän vähälle se määrä, mutta hyvin se rokkas. Päivän toiseen lähtöön lähtöjärjestys määräytyy ensimmäisen lähdön nopeimpien kierrosaikojen mukaan. Paalupaikalta lähtöön starttaa siis Marko Kilpiä, vierelleen hän saa Pasi Hautamäen. Kakkosrivistä löytyy Henri Tuomala ja Sami Erkkilä, ja kolmannesta rivistä lähtee kaksikko Juha Nahokas ja Pekka Seppänen. Lähtö onnistuu hyvin, mutta leveästä rintamasta huolimatta kärkipäässä ei sijoitukset ykkösmutkaan mentäessä vaihdu. Ykkösmutkassa Viktor Vorobiev saa todeta, ettei vanha ralliviisaus ylikovaa niin kääntyilee oikein toimi radalla. Auto hietikolle, mutta mies pystyy jatkamaan kisaa. Kakkosmutkaan mennään siistissä jonossa, joskin Juha Nahokas poimii Sami Erkkilän jarruissa ja nousee 4. sijalle. Toni Aholle lähtö on lyhyt, autosta pettää kardaani ja matkanteko tyssää kakkosmutkaan. Seiskamutkaan tullaan ensimmäistä kertaa ja Henri Tuomala lähtee väkisin painamaan ohi Pasi Hautamäestä ja nousee kakkoseksi. Samalla taaempaan Anssi Kumpula numerolla 82 nousee Joni Nelimarkan ohi sijalle 11. Juha Nahokkaalla on meno päällä heti startista. Viitosruudusta startannut Ahokas on jo noussut kolmanneksi ja 9 kurviin mennään aivan Tuomalan kontissa kiinni, kun Kilpiää haastetaan jo kärkipaikasta. Kilpiä kuitenkin jarruttaa sen verran myöhään 9 mutkaan, ettei Tuomala pääse sisäpuolelle. Samalla kun Toni Aho vetäytyy pettymyksen saattelemana radan sivuun, on ensimmäinen kierros lopuillaan. Aleksi Halen poimii jarrutuksessa 1 sijan ja nousee 6. Kakkoskierros alkaa ja niin alkaa myös kärkitaistelu. Tuomala tulee Kilpien rinnalle jarruihin, mutta Kilpiä ei antaudu. Ahokas väijyy Tuomalan takana 3, mutta ei lähde tässä vaiheessa haastamaan. Herpinin jarruihin Aleksi Halen haastaa Pasi Hautamäkeä ja nousee 4. Anssi Kumpula sen sijaan suunnittelee rantalomaa viikonlopuksi, mutta kun huomaa, että aurinkovarjo puuttuu, palaa pettyneenä hiekalta takaisin kisaan. Jälleen yrittää Ahokas painaa keulaa Tuomalan sisäpuolelle keskellä mutkaa, mutta Tuomala ei anna periksi. Kärkiviisikko on pienessä irtiotossa, kun toinen kierros lähestyy loppua. Hautamäki kurkkaa Halenin sisäpuolelle, mutta ohitus jää haaveeksi. Lyhyeltä rantalomalta tositoimiin palannut Kumpula tekee hartiavoimin töitä sijoitusten takaisin saamiseksi. Seuraavana tähtäimessä numerolla 55 ajava Markku Yliaho. Kolmatta kierrosta mennään ja Ahokas alkaa todenteolla prässäämään Tuomalaa. Herpinin jarruihin kun tullaan, Ahokas painaa keulan Tuomalan sisäpuolelle ja vie kakkospaikan väkisin. Kumpulalla ei kierros mene ihan niin putkeen ja jarruissa ohi painaa numerolla 3 ajava Mikko Kinnunen. Ahokkaalla sen sijaan kulkee. Ei mene edellisestä ohituksesta kuin 2 mutkaa ja mies on jo haluamassa kärkipaikkaa Kilpiältä. Kilpiä peittää 9 mutkan jarrutuksen, mutta pressi jatkuu. Heti kun mutkasta tullaan ulos, Ahokas pakottaa Kilpiän huonommalle linjalle seuraavaan mutkaan. Vielä onnistuu Kilpiä pitämään kärkipaikan, mutta kun tullaan toiseksi viimeiseen mutkaan, Ahokas jarruttaa sisäpuolelle eikä jätä Kilpiälle mitään mahdollisuuksia. Hetkeä myöhemmin Niko Sederberg yrittää samaa temppua. Temppu ei kuitenkaan mene ihan putkeen, Sederberg spinnaa ja auto sammuu keskelle rataa.
Startista ei ole apua, joten työnteoapu olisi tarpeen. Hetken kuluttua paikalle saapuu kuvaaja, joka tarjoaa auttavat kätensä ja ainakin toisen jalkansa. Steppitunnin jälkeen auto virkoaa ja Sederberg pääsee jatkamaan. Mies kuitenkin diskataan lopputuloksista työntöavun takia. Ahokas ehtii nauttia kärkipaikasta puoli kierrosta ennen kuin taas tapahtuu. Tällä kertaa kilpiä jarruttaa rinnalle ja tätä ennen kolmanneksen noussut Aleksi Haleen tulee samasta ovesta ohi kakkoseksi. Markku Luhtalalta jäi balettitunti väliin, joten mies verestää muistoja hetken aikaa nelosmutkassa. Anssi Kumpulan takana käydään kovaa vääntöä. Kasimutkassa Kinnunen saa hiekat silmilleen ja Mika Hurin painaa Kinnusesta ohi. Kinnunen valuu seuraavassa mutkassa leveäksi, mutta ei anna periksi. Paremmat vauhdit ulos mutkasta ja jälleen ollaan rintarinnan kymppikurvin jarrutukseen. Hurin kuitenkin saa pidettyä sijoituksensa ja pysyy siellä 14. Viktor Vorobievin kisa ei mene putkeen, ellei kyseessä ole risujen poiminta. Auto toista kertaa hiekalle kolarin seurauksena ja Vorobiev ajaa maalin johtokierroksen viimeisenä. 5. kierrosta mennään, kilpiä edelleen kärjessä, Haleen Ahokas Tuomala kolmikko seuraa aivan kontissa kiinni. Sikanissa mennään kohti hairpinneä, mutta kolarista johtuen hairpinnistä heiluu keltaiset liput, joten ohittaminen on kiellettyä. Marjamäki sen sijaan parantelee sijoituksiaan ja ohittaa Joonas Huhtaviidan kakkosmutkassa. Huhtaviita käy ohituksen seurauksena hieman hiekan puolella, mutta matka jatkuu. Sitten alkaa kärjessäkin tapahtua. Aleksi Haleen painostaa Marko Kilpiä kärkipaikasta ja Kilpiä puolustaa sijoitusta viimeiseen asti. Puolustuslinjalle mennyt jarrutus valuu kuitenkin hieman pitkäksi ja Haleen kuittaa kärkipaikan. Ahokas ottaa ilmaiset välistä ja nousee perässä kakkoseksi. Ahokas pääsee Halenin rinnalle, mutta on seuraavassa jarrutuksessa heikommalla puolella, joten Haleen pitää kärkipaikkansa. Tämän jälkeen Ahokas näyttää yrittävän irtiottoa Halenin kanssa, koska jättää hyvistä vauhdista huolimatta ohituksen yrittämättä. 6. kierros alkaa ja voittotaistelu näyttäisi olevan 4 kauppa. Haleen ykkösenä, Ahokas toisena, Kilpiä 3. ja Tuomala 4. Jälleen saa Kilpiä hyvät vauhdit kakkosmutkaan, mutta Ahokas pitää ulkokautta sijoituksensa. Ahokkaalla on sen verran menohaluja tässä vaiheessa, ja kun hairpinnessä liehuu keltaiset liput, päättää mies painaa Halenista ohi kärkeen jo sikaanissa. Haleen joutuu hieman keventämään kaasua, mutta ei kuitenkaan menetä Kilpiälle sijoitustaan. Veijo Tolonen vetää niin ikään näyttävät piruetit hietikolle nelosmutkassa, mutta pääsee kuitenkin takaisin radalle. Loppusijoitus kuitenkin vasta 27. Anssi Kumpula parantelee sijoituksiaan jälleen. 9-mutkan jarrussa joutuu tällä kertaa antautumaan numerolla 54 Sami Ylivenna. Kumpulan takana Mikko Kinnunen yrittää kuumeisesti löytää Ylivennasta ohituspaikkaa, mutta ei onnistu tällä kertaa. Seitsemättä kierrosta mennään, kun Ahokas lukottaa, jarrut kakkosmutkaan ja ajautuu leveäksi. Haleen ei kuitenkaan pääse tilannetta hyödyntämään. Marko Kilpiä pääsee tämän ansiosta jälleen kärkikaksikon konttiin kiinni. Sitten koetaan viikonlopun dramaattisin hetki. Matti Marjamäen autoon tulee tekninen vika ennen kakkosmutkaa ja auto sinkoutuu hirmuisella vauhdilla yli turvavallista ja törmää keula edellä ojavalliin. Onnettomuus on sen verran raju, että kilpailun johto päättää nostaa punaiset liput. Tämä tarkoittaa sitä, että koska kilpailusta oli jäljellä tässä vaiheessa enää pari minuuttia, päätetään kilpailu keskeyttää. Näin ollen viimeisen täyden ajetun kierroksen tulokset jäävät voimaan.
Omakieltään sarjan turvallisuudesta kertoo se, että hurjasta ulosajasta huolimatta Marjamäki selviää vähin vammoin, ja mikäli auto saadaan kasaan ajoissa, nähdään mies omien sanojensa mukaan kuukauden päästä Ahvenistolla. Jos joku on miettinyt, miltä näyttäisi liikuteltava savusauna, siitä tarjoaa ilmaiset näytteet Tuomas Mäntykoski. Päivän toisen lähdön siis voittaa Juhan Ahokas 30 erolla Aleksi Haleeniin. Kilpi ja Tuomala kaksikko heidän takana puolen sekunnin päässä. Ja Pekka Seppäsen johtama kolmikko Seppänen, Erkkilä, Hautamäki sijoilla 5-6-7. Jukka-Pekka Ollikainen, Mikko Korpela ja Joni Nelimarkka täydentävät kärkikymmenikön. Luokkakohtaiset voitot siis Juhan Ahokkaalle Pro-sarjassa, Marko Kilpiälle Masters-luokassa ja Joni Nelimarkalle Semipro-luokassa. LähiTapiola. Vakuutukset, pankki ja sijoittaminen. Tässä nyt sitten ensimmäinen kilpapäivä takana Marko Kilpiä, 2. ja 3. sija. Tyydyttääkö? No kyllä, viime vuonna olin varmaan 15 ja 13, niin on näitä vähän parannusta aiheeseen. Ja ei mitään teknisiä murheita ilmeisesti ollut, taisit olla ainoa tuosta kärkinelikosta, joka otti podiumit kummastakin. Joo kyllä, ei ollut mitään suurempia ongelmia, jotain pientä säätöä, mutta se kuuluu asiaan. Mites tuossa toi toinen lähtö, niin valitettavista syistä vähän jäi tyngäksi, niin olisiko ollut rahkeita korkeampaa sijaa vielä? Joo, me vähän taktikoi siinä, että me olisin yrittänyt vähän iskeä, mutta niin se nyt meni tuolle ja ollaan tyytyväisiä tähän. No kyllä siinä siis Aleksin kanssa oli kova vääntö ja siis olisi ollut varmasti ykkösenä, mä olisin lähtenyt viimeiselle kierrokselle sitten, niin varmasti olisi ollut kova taisto ja vaikea sanoa kuka sen olisi vienyt, mutta kyllä veikkaan, että olisi ollut hyvät mahdollisuudet. Mutta oli tosi hyvää vääntöä kaikkien jätkien kanssa kärjessä, että annettiin tilaa ja ei ollut mitään sikaa, vaan oli hieno ajaa kilpaa jätkien kanssa tänään. Tää on harmittava tapaus se Matin ulosajo ja toivottavasti Matti on kunnossa. No niin, Mikko Kinnunen. Tässä 2 lähtöä takana, 3. vielä edessä, mutta ensimmäisessä lähdössä lähdit 20 huonommalta puolelta, sitten toisessa lähdössä, tai maalissa 20 huonommalta puolella, mutta toisessa lähdössä 15, että 14, joo, korjatuissa aivan, että vauhti parani loppua kohti. No ei tää Jurva on mulla ollut ikinä mikään hyvä, että 14 on mulle voinut ottaa ihan hyvä suoritus. Ja se eka lähtö oli siitä huono, että pääsi 100 metriä ajamaan ja kaveri tuli takapyörään ja pyörähiä ja lähdin ihan tasan viimeistä ajamaan muita kiinni ja kohtuullisesti kuitenkin se pääsi nousemaan. Ei mitään hurraa huuta, mutta jotakin. Eikä hajonnut auto siihen osumaan? Onneksi ei tullut mitään kyllä, että auto jäi ehjiksi. Miten sitten tää jälkimmäisessä lähdössä nähtiin pikkasen dramatiikkaa, niin mites, oliko itselle hyvä säkä, että se katkesi lyhyen se kilpailu vai olisiko ollut toiveita, että olisi päässyt ajaa maaliin asti tai niin loppuun asti? En tiedä, meillä oli semmoinen 5 nippu, ohiteltiin vuoron perään toinen toisimme, että ei pysty sanomaan miten olisi käynyt. Se saattaa olla hyvä tai huono, sitä ei pysty ennustamaan kyllä. Eli ihan lottoarvannoksi olisi mennyt vai? Kyllä se näin on. No huomenna voi olla vähän haasteellista, että en tiedä miltä paikalta lähden, mutta aika takanta. Aika jo meni. Yksi oli hyvä kierros ja toinen oli tosi huono. Ja sen perusteella lähdetään huomenna, niin huomenna voidaan lähteä aika takanta, mutta yritystä ainakin löytyy. Eli jalat maassa? Jalat maassa, mutta kyllä sieltä noustaan. Selvä. Siis mitä? Tästä tää lähtee, tästä tää ketsuppipullo auki, kata ei tää sen kummempaa hommaa. Sä tiedät, kun Heinz, kun se aukeaa, niin siitä se lähtee. Tästä lähtee huomenna hommaa, että huopa. Ei muuta kuin drinkille. Viikonlopun ensimmäinen kisapäivä Botniaringilla alkaa kääntyä illan puolelle. Legendsit eivät taaskaan pettäneet, tarjolla oli tonneittain ohituksia, mutta myös valitettavaa dramatiikkaa.